Tämä on Piin mässyperjantai. Nyt on tulossa Halloween, jota nyt edelleen pidän sellaisena Amerikan hapatuksena, joka on tuotu tänne hyvin kyynisistä syistä, että haluttiin vaan, että jengi ostaa lisää krääsää ja hapattaa muuta. Mutta ehkä nyt koronan keskellä ja kaiken muun ikävien maailmantapahtumien joukossa, niin tekosyy syödä karkkia on aika jees. Ja syy, minkä takia mainitsen koko asian, on se, että meillä on Panda-brändättyä Halloween suklaata. Karkki vai kepponen? Tätä tarkoitan justiinsa sillä kyynisellä amerikanlaisen rahastamisen importoinnilla. Meillä ei kukaan kierrä kadulla hokemassa, että karkki tai kepponen. Tai no ehkä jotkut, mutta mä luulen, että se ei ole toivottavasti ainakaan mikään tänne tuleva tapa. Sen mä huomaan, että tuossa on oranssi ja rapea valkosuklaan makuinen levy. Sehän, jos joku on jonkun makuinen, jos on vaikka mansikan makuinen jogurtti tai muu, niin se tarkoittaa, että siinä ei oikeasti ole riittävästi mansikkaa, että sitä voisi sanoa mansikkajogurtiksi. Joten kun tämä on valkosuklaan makuinen levy, niin tarkoittaako se tässä tapauksessa sitä, että tässä ei ole tarpeeksi valkosuklaata? Mä selvitin jopa tätä varten, tein tutkivaa journalismia, mitä valkosuklaa sitten oikeastaan on, ja se on hyvin kattava määritelmä. Suklaalla on enemmänkin määritelmiä, ja valkosuklaahan ei varsinaisesti ole edes suklaata, niin se on silleen, että mitä tässä sitten voi olla, jos tässä ei ole tarpeeksi edes valkosuklaaseen meneviä aineita ollakseen valkosuklaalevy. No, se sieltä seuraavia asioita. Sokeria, täysmaitojauhetta, kakaovoita, emulgointiainetta, värejä, värjäävät elintarvikkeet, tärkelysiirappi, aromi, vanilja, pintakäsittelyaine, hapattumisen estoaine, kasviöljy ja suola. Mutta joo, tässä on kuitenkin kakaovoita, mikä on just se, mikä tekee valkoisesta suklaasta valkoista, että siinä ei ole varsinaisesti kakaopapua, vaan siinä on vaan kakaovoita. En tiedä, miksei tätä voisi sanoa valkosuklaalevyksi. Ehkä sen takia, kun sisällä on valkoinen. Katsotaan sisälle ja maistetaan, miltä se maistuu. Maistuuko se kauhealta? Se on luvatusti oranssin värinen ja siellä on jotain rakeita. Sitä ei nyt suoranaisesti ole tullut esiin, että mitä ne rakeet on, mutta jostain syystä mulla meni kuvaus poikki tuossa, kun mä maistelin sitä. Siinä ei ollut mitään peiteltävää jostain syystä, vaan mä olin vahingossa klikannut, että lopetetaan. Joten nyt joudun toistamaan ne mun ensivaikutelmat, mutta se ei ollut kauhean miellyttävää. Siinä on aluksi semmoinen joo vähän valkosuklaameininki, tai koska se on valkosuklaata, niin joo on siinä. Mutta sitten se, niinku, kun tässä on käytetty väriaineena porkkana, niin se porkkana alkaa tulla yllättävän voimakkaasti. Ja sitten ne rakeet siellä on hyvin suolaisia. Joten se on vähän niin kuin, se alkaa valkosuklaasti, sitten siinä tulee semmoinen ylitse pursuava porkkanan maku ja sitten se kaikki hajoaa siihen, että se on suolasta ja sitten sulla on semmoinen epämääräinen makee porkkana suolainen sekoitelma kaikkea. En ymmärrä,
miksi tehdä tällaista? Ja tämä on justiinsa hyvä esimerkki siitä, että tuodaan väkisin jotain amerikkalaista perinnettä, niin kuin esimerkiksi se, että nyt tässä on Karkki ja Kepponen -levy. Se on oranssia, siinä on kummituksia ja kaikenlaisia, mutta sitten se on niin kuin silleen, että ei se edes maistu hyvältä. Se on epämiellyttävä kokemus. En suosittele. Jos täytyy tuoda jotain amerikkalaisesta alueen hapotuksesta, niin minkä takia ei tuoda candy cornia? Candy corn on aivan loistava karkki. Ja odotan sitä aina, kun Eriel käy täällä, että minä saan lisää candy cornia, koska sitä ei saa Suomesta edes importtikaupoista. Niin tässä niin kuin apinoidaan jotain, mutta sitten koitetaan tehdä se jotenkin pohjoismaisemmin ja sitten se on vaan bleh. Ei hyvä. Minä langetan tämän helvettiin.